Tässä on vihreiden ehdokas. Mikäs sun nimi olikaan? Susanna Airola. Okei, ja oot sä saanko mennä vähän tänne, kun toi aurinko paistaa? No näin. Tuolta paistaa. No ihan sama, kun ääni on tärkeintä. Joo. Joo. Joka tapauksessa, niin oletko kunnallisvaltuutettu tai joku muu? En oo. Okei, ehdokas vaan. Mä oon ehdokas. Joo, kun mulla on vähän semmoinen huoli, että te vihreät, te ette oikein niinku innokkaita keskustelemaan vai miten on, että niinku, jos on... No, esimerkiksi mä tapasin vähän aikaa sitten Maria Ohisalon ja tein videohaastattelun ja hän käänsi pään, vähän niin kuin sinäkin nyt, kun mä sanoin, että mä oon eri mieltä jostain. Ja sitten kun sitten kun tuli esille, että kysymys koskee maahanmuuttoa, niin hän laittoi plakatin naamaan eteen ja lähti kävelemään. Niin ylipäätään, niin voiko teidän kanssa olla eri mieltä? Siedättekö erilaisia mielipiteitä? Niin miten on, että erilaisia... Kyllä se kuuluu niin kuin sivistyneeseen vuorovaikutukseen, että ihmisillä saa olla erilaisia mielipiteitä. No ilmeisesti teidän puheenjohtaja sitten ei ole sivistynyt. On erittäin sivistynyt, että mä en tiedä mitä sä ajat tästä takaa nyt, koska mulla on kokemusta hänestä paljon ja hän kyllä kykenee... Okei, sä voit katsoa mun videot, Sakari Rajamäki, hän käyttäytyy kuvaamallani tavalla. Mut mun pitää mennä, sori. No niin, ei tässä nyt oikein